En voinut vastustaa kiusausta ostaa lisää näitä Tokmannilta, koska nämä maksaa vain euron. Ja tässä videossa mä avaan vaan toisen näistä, että toisesta tulee joskus oma video. Ja mä luulen, että mä avaan tämän tässä videossa. Mut ennen sitä, niin katsotaan tätä pakettia. Ja täällä takaa näkyy nämä eläimet. Eli tässä nämä nyt on, ja katsotaan ensin näitä eläimet, mitkä siinä ensin oli esillä, ja sitten avataan tämä. Eli on tämmöinen söpökani. Ja sitten on tämmöinen koira. Kerttu, elä vie sitä. Ja tämmönen koira. Ja täällä piilossa lymyää. Tämmönen kissa, joka mulla itse asiassa on jo, koska silloin kun mä ostin viimeksi tämmösen paketin, missä on neljä eläintä, niin siinä tuli tää kissa mukana.